Olemme täällä Reprokadella kellarin katakombeissa ja meille on tullut Jenkeistä jälleen kerran postia. Onko tämä nyt sitten neljäs vai viides kontillinen pelejä yhteistyössä meidän asiakkaiden kanssa? Ja purettiin hetki sitten kontti tuolta kadulta tänne varastoon ja mukana on taas jälleen kerran arkadepuolen helmiä ja yllätyksiä ja semmoisia laitteita, mitä tullaan tässä pitkin loppuvuotta ja ensi vuonnakin sitten antamaan paljon rakkautta ja painamaan niihin rahaa, että niistä saadaan taas sitten semmoisia hyviä, luotettavia, kaikkien rakastamia, kivoja pelejä. Esimerkiksi tässä on ensimmäisenä on tämmöinen Silver Strike Bowling kaappi, mikä on alun perin ollut joko Simpsons tai Teenage Mutant Ninja Turtles kaappi. Tästä on tarkoitus Mutantinin ja Kilpikonnan kaappi tehdä. Tämä oli Jenkeissä huutokaupassa suht edullisesti, koska keilapelit ei tällä hetkellä ole hirveän haluttuja siellä jostain syystä, niin tämä on tarkoitus konvertoida takaisin alkuperäiseksi Turtlesiksi. Aika monen dedikoidun alkuperäisen legendakaapin kohtalona on jo syystä tai toisesta joutua keilapeliksi, bowlingpeliksi. En tiedä mikä siinä on, mutta niitä saa sitten halvemmalla tänne Suomeen ja sitten täytyy vaan vääntää pitkää päivää, että niistä saa jälleen kerran kivat. Sama pätee tuohon Dig Dugiin, mikä tuolla on tuolla takana. Se on myöskin konvertoitu ihan joksikin muuksi peliksi. Siinä on ohjauspaneeli pitää uusia ja uusi markee ja muuta, mutta kylkitaiteet ja se itse kaappi, kun on hyvässä kunnossa ja puhdistettavissa ja retusoitavissa, niin sillä päästään jo hyvinkin pitkälle. Yleensäkin, kun pelejä tuolta maailmalta joudutaan metsästämään tai saadaan metsästää asiakkaille ja meille itselle, niin monastihan se kaappi on se tärkein asia, mikä on sieltä hyvä saada sieltä maailmalta, koska sitä on mahdoton lähteä yksittäin maailmalta tilaamaan mistään. Kaikki muu on hommattavissa sitten myöhemmin ajan kanssa postitse. Ohjauspaneelit, emolevyt, joystickit, markeet, kaikki tämmöiset osat, niin ne löytyy maailmalta kyllä ennemmin tai myöhemmin ja suht järkevillä rahtikuluilla, mutta kun kaappi on itsessään ehjä, niin se on jo melkein pelkästään kannattava hankita sitten tänne Suomeen konttiin, kun se saadaan mahtumaan. Sitten tässä on tämmöinen hyvinkin likaisin kyljin varustettu kipparikallepeli Nintendolta. Tämä vielä meiltä puuttu niin sanotusti rivistä, mikä kattaa saman kaappityypin pelit. Eli meillä on Donkey Kong, Donkey Kong Junior, Donkey Kong 3 ja sitten nyt on sitten kipparikalle, mitkä käyttää tätä samaa kaappityyppiä, että voidaan jonain päivänä sitten ehkä laittaa rinnakkain sitten kivasti. Popain vieressä on Midway-kaappi, joka on käytännössä Pac-Man-kaappi, mihin on lyöty tuommoiset laminaatit kylkeen, kananmunan keltaiset laminaatit, ja siitä on tehty Tetris. Ja tässä olikin hankintapäätöksenä ja ajatuksena nimenomaan saada se alkuperäinen kolikkopeli Tetris meille sitten asiakkaille pelattavaksi. Se on suht siistikuntoinen konversio, siinä täytyy luultavasti ohjauspaneelin pleksi tehdä uudestaan ja ehkä ohjauspaneelin tarra uusia ja tietysti kaikki metalliosat varmaan käydä läpi. Sitten tuolla näkyy tuolla Pac-Man Tetriksen takana näkyy The Combat Tribes niminen peli, joka on vähän tuommoinen ET-näköinen peli. Se on alun pelin ollut Xenophobe-niminen kolmen pelaajan sivuttaissuunnasta kuvattu räiskintäpeli. Se tuli myös suhteellisen yllätyksenä vastaan. Itselle en ole aikaisemmin Xenophobia pelannut millään alustalla, mutta sitten kun toi tuli myyntiin, niin tutustuin asiaan ja totesin, että toihan on hauskan näköinen peli, että se pitää saada. Siihenkin täytyy kylkitarat vaihtaa ja ohjauspaneeli rakentaa uudestaan ja tehdä paljon ennen kuin se on vielä hyvässä iskussa. Sitten tästä kun jatketaan tätä riviä eteenpäin, niin siinä on Asteroids Deluxe ja Robotron, molemmat kovia klassikoita. Nämä ei ole tullut meille, nämä on itse asiassa meidän yhden työntekijän omia laitteita. Meillä itsellä on, Reprokadella on itsellä pari Robotronia jo ennestään ja niitä pelatessa on sitten syntynyt himo saada itsellekin Robotron nähtävästi. Se on hyvin hieno peli. Robotronin takalevy puuttuu, siihen täytyy tehdä uusi takalevy sitten jossain vaiheessa ja tietysti täyshuolto tehdä laitteelle.
Robotronin takaa löytyy Asteroids, mikä on kelmutettu oikein nättiin pakettiin. Se on tämän satsin toinen Asteroidsi. Se on semmoinen kestosuosikki ollut meillä tapahtumissa ja vuokralaitteena, niin mä ajattelin, että nyt lisätään niiden määrää, niin kuin noita Pac-Manienkin määrää nyt lisättiin, ja Miss Pac-Mania tuli myöskin yhdet kappaleet lisää, niin se on semmoinen hyvä peruspeli, minkä kaikki muistaa. Eli samalla teemalla on tässä sitten tässä Robotronin vieressä toi Pac-Man, jolle annetaan jonkun verran kylkihinkkausta, ja sitten tässä täytyy mistä. No, ohjauspaneelin tarra itse asiassa on sen verran ehjä, että se luultavasti pystytään vielä retusoimaan kuntoon, mutta niin kuin nämä mustat alueet pitää maalata kaikki ja T-moldit pitää vaihtaa uusiin ja näin. Tämän takana on sitten, Pac-Manin takana on sitten yksi isompi projekti, mikä on meidän asiakkaan hankkima Burger Time-peli. Niin kuin näkyy siellä, kokki kurkistaa mustan maalin takaa. Keilapelikonversioiden lisäksi, niin tämä on toinen muotijuttu, mikä tuntuu Jenkeissä olevan. Eli jos peli halutaan konvertoida joksikin muuksi tai jostain muusta syystä halutaan muuttaa peli ulkomuotoa, niin vaihtoehto yleensä on se, että aina, että maalataan kylki mustaksi jostain syystä. Sen se tietysti tekee, että sit se alkuperäinen taide pysyy ehjänä siellä mustan maalin alla, jos se vaan pystytään se musta maali siitä sitten poistamaan kivasti. Näitä on aika tämmöisiä esimerkkejä hyvin paljon. Meillä on tuolla perävarastossa yksi Pac-Man-kaappi, mikä on maalattu semmoisella mustalla tekstuurikuviomaalilla niin kuin aivan niin kuin törkeän näköiseksi kyljiltä. Ehkä jonain päivänä se saadaan sieltä kuorittua alta pois tai sitten ei. Sitten tuolla ihan näkyy semmoinen puukylkinen kaappi tuossa tuon pystyssä olevan flipperin takana, niin se on sitten meidän Frogger-projekti, eli siellä on ihan virallinen Frogger-kaappi. Meillä on Froggerin emolevy ollut jo jonkun aikaa ajossa yhdessä yleiskaapissa, saksalaisvalmisteisessa yleiskaapissa, ja nyt se on tarkoitus sitten sijoittaa tuohon omaan kotiinsa jossain vaiheessa. Mulla on siihen täysentisöity ohjauspaneeli jo tuolla odottamassa myös sitten tuohon kaappiin asentamista. Sitten kun mennään tänne päin, niin täällä on sitten tietysti tämän kyseisen erän helmi, eli cockpit-mallin sisään istuttava Star Wars, joka on tiettävästi Suomen toinen laite. Tämä on meidän asiakkaan hankinta, ja sille tullaan antamaan myöskin aimoannos rakkautta ja retusointia, että se saadaan sitten 9/10 kuntoon tuonne Vaasaan sitten ihmisten pelattavaksi. Siihen tullaan tekemään jonkun verran sinne elektroniikkapuolelle työtä, että se värivektorinäyttö olisi sitten luotettava ja palvelisi vielä monta vuotta eteenpäin. Se mikä hienoa tässä kyseisessä yksilössä on, mikä monasti näistä on rikki, on se, että tässä on täysin ehjät nuo pleksit, mitkä tuolla katossa on, nuo tummennetut pleksit. Ne on hyvin herkästi rikkoutuva osa. Ja samaten nämä alkuperäiset kylkitarrat on niin kuin pientä laittoa vaille niin kuin täydelliset. Näitäkin kylkitarroja tietysti saa kovalla rahalla maailmalta asiallisesti uudelleen tuotantona, mutta niin on aika iso helpotus, että niitä ei tarvi tähän lähteä vaihtamaan. Se on kova prosessi loppujen lopuksi. Mitäs sitten tässä näitä yksikätistä rosvoa ja muuta kasinomeininkiä? Joo, sitten meille tuli hieman sitten kasinomeininkiä, eli on meidän työntekijän nostama Ballyn Super Continental yksikätinen mummotreeneri, millä pystyy sitten meidän työntekijä sitten himassa treenaamaan noiden hedelmien riviin ampumista niin sanotusti. Nyt se kahva on vielä jumissa, nyt tästä ei saa sitä tyydyttävää tunnetta vielä, kun se on mekanismi läpikäyntiä vaille. Ja sen takana on sitten, tuossa on pieni bombcheck-kaappi, mikä on aika heikkokuntoinen, mutta sen takana on sitten tuommoinen hetken mielijohteesta ostin kontin täytteeksi tuollaisen videopokeripelin. This game to be played for amusement only, niin sanotaan, eli vain hupikäyttöön niin pelattavissa oleva peli.
En muista, että oliko toikaan semmoinen, että mistä pystyi voittamaan mitään. Meillä tuli toinenkin semmoinen pieni pöydällä laitettava videopokeri, mistä ei voi voittaa kuin pisteitä, eli siinä pääsee sitten highscore-listalle. Että niin kuin mitään uhkapelejä ei ostettu sen kummemmin, koska niitä ei saa viedä mihinkään, niin niitä ei sitten meiltä löydy. Ja sitten on Bombchak on siinä. Bombchak-kaappi on esimerkki kaapista, joka näytti paremmalta kuvissa ostopäätöstä tehdessä kuin mitä se näyttää livenä, mutta se nyt on tässä vaiheessa, kun on reipas 5 vuotta tässä nyt huhkittu näiden laitteiden kanssa, niin vakaa usko on siihen, että tämäkin on jonain päivänä vielä kaunis ja hehkeä Bombchak-kaappi, joka myöskin Suomessa Lepakkomies nimellä aikoinaan on tunnettu peli. Tässä rivissä on tuota Popain ja Sentipeden takana on sitten toi Winner 1 peliautomaatti, joka on tota niitä ensimmäisiä Pong-klooneja, mitä on virallisella lisenssillä valmistettu. Suomen pelimuseosta Tampereelta löytyy Winner 2, sieltä vapaasti pelattavissa ja nyt on sitten Tampereella toinen Winner-sarjan peli, Winner 1. Winner 2 on vihreällä värimotiivilla ja tämä on ruskealla sitten tämä Winner 1. Käytännössä sama peli siellä on. Muistaakseni General Electricin mustavalkotelevisio, mikä on istutettuna sinne kaapin sisälle. Sitä pelimuseon kaapissa se oli niin tuhoutunut se televisio, että sitä ei voitu käyttää, mutta toivottavasti tämän pelin kanssa sitten on parempi tuuri. Joo, huhtikuun alussa lähti kontillinen pelejä tulemaan. Siellä tuli päälle 50 pelilaitetta, jukeboxeja ja muuta mukana. Ja meille niistä tuli, Reprokarille niistä tuli 28 kappaletta. Ja tässä ajan myötä, kun niitä ehditään sitten kunnostamaan ihmisten pelattavaksi, niin ne tulee ensimmäisenä esimerkiksi Tampereen Z-Baseen, joka on Suomen suurin ja ainoa barcade, ainakin toistaiseksi. Myöskin tullaan hajauttamaan sitten pelejä jossain vaiheessa Jyväskylään, Helsinkiin ja Lahteen ja missä muualla meillä pelejä onkaan, niin pelattavana sieltä löytyy.